Hei taas ja hyvää kesää kaikille. Joo, hyvää kesää kaikille. Nyt on sitten semmonen päivä, kun on vähän aikaa jo tuossa odotettu, eli hetken päästä, tuossa pari tunnin päästä, niin mennään laivalla tuosta Suomenlahden yli, että hujahtaa. Ja ollaan Virossa ja sen jälkeen kuukausi meneekin Viro, Latvia, Liettua seuduilla. Eli kierrellään hitaasti eteenpäin ja sitten jos kaikki menee hyvin, niin yritetään tuossa loppukuusta olla tuolla Saarenmaalla ja vietetään juhannus siellä. Me tosiaan syödään tässä samalla jäätelöä ja aletaan menee tuonne Vuosaaren satamaan, josta laiva lähtee tuossa kello 13 ja on Muukassa 15.45. Sitten vielä tiedä, on mulla siinä paikkoja, mihinkä voitaisiin jäädä yöksi Tallinnan tai Muugan ja Tarton välillä, mutta voi myöskin olla, että etää suoraan Tarton satamaan. Siellähän on se matkaparkki. Ollaan yksi yö siellä. Katsotaan, miltä se päivä näyttää. Huomaatteko muuten, että mulla on tullut tämmöiset henkselit. Mulla on ollut viime aikoina vähän vatsa kipeä, niin mä ajattelin, että ei vitti vyöllä kiristää enempää. Niin laitan noin henkselit sen takia, että pysyy housut ylhäällä, vaikka vyö on löysällä. Me syödään tässä jäätelöä ja meitään tuonne satamaan ja jäädään sinne odottamaan, että päästään laivaan. Palataan. Olemme saapuneet sitten Vuosaaren satamaan. Tästä kun käännymme oikealle, niin olemme hetken päästä lähtöselvityksessä. Saa näkee, onko siellä paljon porukkaa. Saattaa olla, että laivalla on ruuhkaa. Joo, siinä oli herra ajamassa väärään paikkaan. Hei hei! Riittääkö passit? Tämähän kävi nopeasti. Komeasti vaan jonon ohi mentiin, huomasitko? Niin. Joo. Mä ajattelin, että sä odottelit meitä, että me tullaan, niin sä avaat tän vasta siinä vaiheessa. Se on oikein. On kaasupullut autossa ja otan ne pois päältä sitten tossa. 3. Kiitoksia. Kiitos. No niin, nyt ollaan lähtösälytys tehty ja seuraavaksi me odotellaan, että päästään sitten laivaan. Tässä sitä odotellaan laivaan pääsyä vielä, jännittyneenä. Ja noita matkailuautoilijoita tulee vaan koko aika lisää. Tuossakin näkee, että tulee asuntovaunuja. Siellä näkyy, että on jonossa vaikka kuinka monta. Ja tässä on nyt jo 4 riviä täynnä tällä hetkellä näitä matkailuautoja ja vaunuja. Meidän puolesta voisi olla kyllä koko tämän meidän kuukauden reissun ajani tällainen lämpötila. Ei meitä ainakaan hirveästi vesisateet ja tämmöiset kiinnosta, koska meillä ei ole minkäännäköistä puutarhaa eikä muutakaan, mitä pitäisi kastella. Toisaalta ymmärrän sitä, että kyllä maanviljelijät haluaa vesisadetta ja myöskin ne, jotka puutarhoja hoitaa, niin kyllä ne vähän vettä haluaisi. Mutta sen voisi tehdä vaikka öisin. Öisin voisi sataa, päivisin olla kaunista. Meillä olisi tarkoitus olla kai tuossa Viron puolella semmoinen nyt 3-5 päivää aluksi. Voi olla tie vähemmäksikin. Sen jälkeen siirrytään Latviaan, ollaan siellä varmaan saman verran ja sitten Liettuassa ollaankin sitten ehkä 4-5-6 päivää. Ja sitten tullaan takaisinpäin taas Latviaan ja tullaan Viron puolelle ja käydään Saarenmaalla ja sitten ajellaan kotiin päin. Mutta se on sitten siellä vasta kuukauden lopussa. Ja sen jälkeen meillä on sitten pari päivää melkein niin kuin voisi sanoa lomaa, eli me voidaan lomailla kotona 2 päivää, sitten sen jälkeen taas mennään. Vai oliko se 3 päivää? Oliko 3 päivää vai 2 päivää? 4 päivää. Anteeksi, 4 päivää. 4 päivää voidaan lomailla, pestä pyykit ja katsoa, että kaikki on taas kunnossa ja sitten lähdetään uudestaan. Mutta siitä ei sen enempää. Kyllä me sitten kertoillaan, missä mennään. No niin, ja nyt sitten mennään. Tää onkin aikamoinen ajosirkus, tää satamasirkus tässä, että monia mutkia ja paljon liikennevaloja. Tuolla etuoikealla on tuo niemen kärki, niin siellähän me Maritan kanssa ollaan hyvin paljon aikaamme vietetty. Pieniä remontteja ja kaikkia tuollaisia. Päästiin yläkertaan. Ei tarvitse kiivetä tuolta alakerrasta saakka, niin nyt on helppoa. Ensimmäinen kerta kun mennään Eckerölainille tänne ylös. Nyt ollaan sitten laivassa.
Mennään katsomaan, mistä pääsee tuonne niin sanotusti henkilötiloihin, vaan ollaanko väärässä suunnassa. Ja täältähän ei taidakaan päästä mihinkään. Todennäköisesti ei. Joo. Ja mennään takaisinpäin. Joo, paljon oli autoja tällä kertaa kyllä mukana. En ole koskaan nähnyt näin paljon. Useita kymmeniä. Eiköhän se ole tästä näin, kun lukee Respadekki 7. Noniin, nyt mentiin. Ei tarvitse kuin 1 kerros kiivetä. Anteeksi, 2. Näkyy paljon komeita kattoja. Ihan niin kuin olisi jotkut isot karnevaalit tapahtumassa tuolla Viron puolella. Tässä kuulemma on menossa joku golfariporukkakin eteenpäin. Siitepölyä on kovasti, niin kuin näkyy. Laivoja on aika mukavasti satamassa tällä hetkellä. Minä näen tästä heti suoraan 6 kappaletta. Plus tämä meidän laiva. Kyllä se on komea vaan tää veri, kun se kimaltelee. Täältä nähdään hiukkasen meidän matkailuautokantta. Eli täällähän on matkailuauto enempikin. Nyt mä voisin vaan panna aurinkolasti. Näkee jotakin. Lähdimme juuri liikkeelle noin 10 minuuttia etuajassa, mutta kun laiva on täynnä, niin mitäpä sitä turhaa tuolla seisoo. Tänne jää Helsinki-Vuosaari satama. Ja 3 tunnin päästä ollaan Viron puolella Muugan satamassa. Siellä näkyy Vuosaari ja Vuosaaren korkeat talot. Nyt lähdettiin kahville. Nyt meinataan eksyä tänne taas. No, kahvi loppu. Tästä pannusta sanotaan näin. Moi, ole hyvä. Kiitos. Jatketaan. Meneekö sulla ihan noin vaan? Mennään. Olemme sitten Viron puolella. Meillä on semmonen vajaa tunti vielä, kun 40 minuuttia, niin ollaan satamassa. Tuolla se näkyykin edessä satama kaukana. Jyrkkiä portaita alas pohjalle saakka. Me olemme autokannalla. Se haluaa autoon äkkiä nukkumaan. Ovi kiinni ja mennään vähän torkuille. Vai mitä sä sanot? Ei mennä. Ei se taaskaan päästä mua nukkumaan. No, me laitetaan kaikki Niinkö kuntoon. mä oon sanonut, että ei tänne tultu nukkumaan.
Yöllä nukutaan joo. Niin. Odotellaan täällä kuumassa kärryssä hetken aikaa, että päästään tuonne satamaan ja sitten päästään eteenpäin. Onneksi meillä on kumminkin tämmönen tuuleti. Ja tuulettaa myöskin tukkahulmua, jos olisi mitä hulmuttaa. Temusta hankittu, maksoi joku 2 euroa kappale. Akku toiminen, USB-C-lataus ja tässä on 3 eri nopeutta. Nyt se on pois päältä. 1, 2 ja 3 ja nyt rupeaa tukka tuules heilumaan. Todistettavasti olemme nyt Muugan satamassa. Siellä on pari kappaletta Muugan sataman ostureita tuossa. Ja sitten ollaan matkalla kohti Viroa. Vielä ei olla Viron maaperällä, mutta eikä olla vieläkään, koska ollaan sillalla. Täytyy sanoa, että aikamoinen ruuhka täällä on satamassa. Voi herranen aika sentään. Saavuimme juuri Viron mantereelle. Pikkasen on ruuhkaa täällä Tallinnan päässä, eli tässä ajellaan semmoista 20, jolla ajeltu kohta muutama minuutti, että ei meinaa oikein matka edistyä. No, meillähän ei ole kiire. Se on sitten Tallinnan ja Muugan ruuhkat jääneet taakse. Olihan ruuhkaa. Olihan ruuhkaa, joo. Oli niin vaikea ajaa, että kun ei tuolla laivassa laitettu kaasua takaisin, niin ei löydetty paikkaa, missä saisi kaasun takaisin päälle, että saisi jääkaappia pidettyä kylmänä. No meillä oli onneksi siellä noita kylmäkalleja, niin ei se ollut kovin kriittistä. Mutta tuossa, mennään kohta yli nopeutta. No ei mennä. Tuossa yhden huoltoasemalla kävin sit laittamassa kaasun päälle ja saatiin taas jääkaappiin kaasua. Meillä on tuossa 170 kilometriä matkaa tuonne Tarttoon ja tuossa puolivälissä oli yksi paikka, jossa saatetaan, no en tiedä, katsotaan nyt. Tässä ei kauaa mene tämmöistä moottoritietä, kun ajelee tuonne Tarttoon, niin siellä on se satama nimittäin, jossa olisi aika kiva olla yötä ja huomenna lähteä käymään. Ja taas soi puhelin, kun ollaan puhumassa jonkun kanssa. No, mä vastaan puhelimeen ja palataan asiaan. Moi! Lähes kuukauteen ei ole vettä nähtykään noissa tuulilasilla, niin heti kun tultiin tänne Viron puolelle, niin alkoi näkymään. Eli 20 kilsaa kun kerittiin Tallinnasta vetää Tartoon päin, niin vettä tulee eteensä näin. No, toivotaan, ettei sada pitkään. Tossa just aamusella sanoi, että voisi yöllä sataa ja päivät olla kauniita, niin näinhän tässä kävi. Mut ei voi mitään. Täytyy ottaa homma semmosena kun tulee. Huomenna kumminkin pitäisi Tartossa pyöräillä. Meillä on pari tommoista kohdetta, jossa pitäisi käydä katsomassa vähän jotakin, niin ei sai sanoa vaan näin paljon sataa. Nyt tulee vettä ja kunnolla. No, semmoista se on. Kohdistuupa autoon sen verran kovaa, että lähtee noin siitepölyt tuolta aurinkopaneelien päältäkin. Ei tarvitse pestä heti. Joo, tämä on kyllä tämän vuoden rankin vesisade, mikä on meikäläisen eteen sattunut. Eli vettä tulee ihan tosissaan. No nyt pikkasen hellitti. Äsken ei tuulilasin pyyhkiät mennä jaksaa niitä vettä siirtää tuosta lasista. Kokeillaan, jos päästäis tästä autosta ohi. Joo, tässä oli tämmönen vähän hitaampi rekka, niin se vaan sade loppu, ei se ollut kuin pieni kuuro ja nyt on asfalttitie aivan kuiva. Aurinko saa rupea näkyy pikkuhiljaa. Sitten sattui kohdalle taas toinen tämmönen pieni ukkoskuuro pilvi. Vettä tulee oikein reilusti. Äsken oli semmoinen 20 kilometriä aivan tyytteen, kun aivan tienpinnat kuivat ja nyt sitten on vettä taas oikein kunnolla. Katsotaan kuinka pitkälle tätä on. Olemme saapuneet semmoiseen kaupunkiin kuin Tartto. Ja tuolta jo kaukaa nähtiin, että oli sen verran synkkiä pilviä täällä päin, että täällä tulee vettä. Ja täällä on tullut vettä sitten vähän pitemmän aikaa. Lämpötila on tippunut tuonne 18 asteeseen ja vettä on tiellä ihan riittävästi, niin kuin näkyy. Meillä on tuossa semmonen 4 kilometriä tuohon Karlovan sataman matkaparkki. Toivotaan, että siellä on tilaa.
Jos ei, niin sit täytyy alkaa keksiä joku toinen paikka. Joo, meni ihan huonoksi keli. Toivotaan, että huomenna paistaa aurinko taas, niin otetaan tää semmosena autonpesupäivänä. Joo, täällä on reippaasti oikein tullut. Joo, kyllä nämä on tutun näköisiä paikkoja, vaikka täällä on kuin 2 kertaa tullut käytyä, mutta sen verran on tullut käveltyä ja pyörällä liikuttua, että vähän on niin kuin paikat tuttuja. Ei nyt kaikki, mutta tämäkin katu tässä. No niin, olemme tulleet Karavaani Park Campingiin. Eli onko tää joku tämmönen paikka kuin Karlovan satama. Päästiin sitten sataman parkkiin, mutta eipä saatu enää sähköpaikkaa. Eli ollaan tässä nyt yksi yö ja ilman sähköä. Tai ei ilman sähköä, mutta ilman 220 jännitettä. Onhan meillä tuolla akut täynnä sähköä ja just Marita tuossa leivänpahtimella pahtaa meille leipiä, kun olisi tarkoitus tuossa joku keitto syödä. Vesisade alkaa pikkuhiljaa näköjään loppumaan, eli tässä pitäisi illalla vielä tulla ihan kirkas päivä ja huomenna aurinko kuulemma paistaa. Mä katsoin tuosta säätiedotusta, niin mä ruvetaan syömään ja tältä illalta me sanotaan, että moi moi. Ensi viikolla tai maanantaina sitten jatketaan. Katsotaan missä silloin ollaan tai minne ensin mennään ja missä ollaan.